Hypätkää kyytiin. Matka jatkuu. Olemme nyt täällä Synkkämetsän havukorvessa, jossa muiden muassa asustelee Kansaneläytyslaitoksen työllistämistuella maatta työkseen lapioiva Mikko Repolainen. No, joulupukki toi tossa Tapanin päivänä sellaisen myöhästyneen joululahja. Eli mätkylaput, joiden mukaan mun pitäisi maksaa 815 000 € mätkyjä. No olet sä nyt sitten soittanut tuonne Kelan konttorille ja kysynyt, että mistä helkkarista nyt on kyse? No, kyllä mä soitin sinne ja kyllä ne selittikin, mistä on kyse, mutta selitti sen niin vaikeasti, että mä jo unohdin, että mitä ne sano. No miten sä nyt meinasit tästä päästä yli ja selvitä, eli päästä niin kuin ojasta allikkoon? Kai mun pitää vaan tehdä kovemmin näitä töitä, ei siinä muu auta. Siis eihän Kela sulle maksa penniäkään enempää rahaa, vaikka sä tekisit töitä vuorokauden ympäri. Näin se on. Annan sulle nää. Katsotaas mitä täältä löytyy. 2,5 €. Ja sitten vielä tämän pussikeiton. Ja vielä sitten pistän kaupan päälle siksi vielä tonnikalaa. Wow. Näiden avulla mä en jaksa uskottaa selvempää ja kirkkaampaa huomiseen. Kaikenlainen kopiointi ja väärentäminen ovat aikamme kirous tai siunaus. Riippuu siitä, kenen silmin asiaa katsoo. Äskeinen Savonmaalta YouTuben yleismaailmalliseen levitykseen lähetetty Henkalaan asiaa oli ohjelmamme tekijöiden mielestä oivaltava ja hauska. Tämän illan ohjelmassamme annamme puheenvuoron kuitenkin ihmisille, joiden työssä ja elämässä laiton kopiointi ja väärennökset eivät ole mikään pelkkä vitsi. Pahin on oikeastaan semmoinen kopio, joka on aivan samannäköinen, erehdyttävän samannäköinen, mutta joka ei toimi. Ja sitten se luo kuvaa siitä niin kuin sen näköisestä välineestä, että niistä ei ole mihinkään. Eli pilaa alkuperäistuotteenkin maineen. Et se ei ole kovin kiva. Parikymmentä vuotta sitten tehtiin ensimmäiset tämmöisellä periaatteella. Ja tunne oli vähän se, että kirves on niin perinteikäs, että mahdetaankohan tätä hyväksyä. Itse asiassa niin meille valkeni, että tämähän on se alkuperäinen idea. Tämmöisenä kivi, joka oli vähän uurrettu keskeltä ja juuri ympäri ja sidottu, niin se on alkuperäinen kivikauden kirves. Kaikista ensimmäinen on joku ongelman määrittely, että on olemassa kirveitä, jotka ei täytä kaikkia vaatimuksia, mitä käyttäjällä saattaisi olla. Sen lisäksi niin tarvitaan tietysti niin kokemusta tarvitaan paljon, jotta voi tehdä työtä semmoisella alueella. Paljon kokeita, paljon työtä ja tärkeä osuus niin on jonkinnäköinen innostus asiaan. Ja heti on lisättävä, että mä toki yksin ole kaikkea tehnyt, vaan meillä on tämmöinen jo kauan hyvin yhdessä toiminut työryhmä, joka työskentelee. Mulla on ollut onni kerätä kunnia usein työstä. No mä luulen, että hyvä balanssi on, että jonkinnäköinen niin kuin materiaalituntemus ja lujuusoppi ja kaikki tämmöinen on tärkeää. Mutta kyllä meille on ollut hirveän tärkeä tämmöinen käytännön kenttäkosketus. Että on sanottu, että Nokian kännykkä on tärkeä väline, mutta Nokian kumisaappaat saattaa olla vielä tärkeämpiä meidän työssä. Mä en tekisi semmoista selvää eroa niin kuin tämmöisen tuotesuunnittelun ja muotoilun välillä, vaan ne menee yksiin sillä tavalla, että hyvin muotoiltu tuote on hyvä. Että ei voida ajatella, että joku olisi hyvin muotoiltu, mutta huono. Että ei ole hyvää designia, joka toimii huonosti. Ehkä ne on kyllä hyvin naimisissa keskenään. Kun joku on törkeästi kopioinut ja ihan yksi yhteen eikä pannut siihen paljon työtä, niin se on samalla osoitus siitä, että me on onnistuttu jollain tavalla. Että tämmöinen
meidän ei vaan tuotekehitystyö, vaan markkinatyö on onnistunut, että pyritään sen siivellä tekemään jotain, mutta samallahan se on erittäin ärsyttävä. Meillä onkin tapana vitsailla tästä ja se on totta, että ellei niin kuin vuoden kahden sisällä uudesta tuotteesta synny kopioita markkinoille, niin me ollaan epäonnistuttu. Kyllä se myös merkki siitä on. Kaikkia kopioidaan huolimatta siitä, onko patenttia, mallisuojia ja näin poispäin. Markkinoilta löytyy aivan suoria kopioita, jotka rikkoo usein sekä mallisuojaa että patenttia. Yksi tässä on tämä leikkuri, joka toimii tällä tavalla, että siinä on leikkuu pää ja tämmöinen vetokahva, josta sitä manipuloidaan ja sitten jopa tämmöinen nuppi, että voi leikata vähän etäämmältä. Mutta ei siihen niin pitkä aika mennyt, niin ilmestyi tämmöinen ainakin Italian ja muistaakseni Belgian markkinoille, joka on aivan yksi yhteen kopioitu. Se on vaan se, että tällä se ei toimi. Silloin se on meille huono asia, jos ollaan lanseeraamassa jotain tämmöistä uuden tyyppistä välinettä, jota ihmiset ei vielä tunne. Niin jos tämmöisiä tulee paljon, jotka ei toimi, niin silloin meidän väline tulee tunnetuksi siitä, että se ei toimi. Jos ajatellaan tämmöistäkin satsausta, että saadaan se hyväksytettyä ja tehdään kaikki kokeet ja tuotekehitystyö, niin se on jonkinnäköistä siivellä lentämistä sitten, että aivan ilmatteksi otetaan käyttöön se työ. Se ei ole ihan reilu sekään. Nämä on harvinaisen eksaktia kopioita ulkonäöllisesti, kun tässä on alkuperäinen ja tässä on kolmen eri valmistajan kopiot. Meidän Lapio on testattu ja täyttää kaikenlaiset vaatimukset lujuuden ja muiden ominaisuuksien suhteen. Ja tämä on ihan saman näköinen, mutta se kestää ehkä neljäsosan siitä. Niin kuin voisi kuvitella, että jossain tilanteessa se voi olla vaarallinen, jos on tottunut siihen, että tämä kestää jotain. Kyllä sillä poikki saa, mutta kestää noin kolme kertaa kauemmin. Tässä on sekä mallisuoja että valmistuspatentti ja tämä on alkuperäinen, jossa lukee Fiskars ja toinen on jossain muualla tehty käyttäen meidän menetelmää. Marimekon kohdalla pääosa näistä tekijänoikeusloukkauksista koskee tätä meidän kuviomaailmaa. Eli eniten kopioituja on sitten nämä kaikista suosituimmat kuosit, kuten esimerkiksi Unikko, jotka on sitten jo meilläkin monissa eri tuotemaailmoissa toimineet ja toimivat. Ja tämä on ehkä sitten kannustanut näitä kopioijakin käyttämään näitä kuoseja sitten näissä kopiotuotteissa. Eli monet näistä kopioitavista kuoseista on sitten tällaisia kuvioita, joilla on myös tämmöinen historia. Esimerkiksi just Unikon lisäksi myös kivet, kaivo. Myös tämmöisiä graafisesti yksinkertaisia, selkeitä kuoseja, jotka on sitten ehkä vähän helpommin kopioitavissa. Suurin osa näistä kopiointituotteista on tekstiilejä tai sitten tekstiilistä tehtäviä pikkutuotteita. Mutta sen lisäksi on myös astioita, jonkun verran myös vaatteita ja laukkuja. Tässä on muutamia esimerkkejä nyt Marimekosta tehtyistä kopioista. Ensimmäisen tässä on tämmöinen päiväpeitto, joka on itse asiassa aika hyvin tehty kopiotuote. Sitten on tällainen mehumuki ja vielä tämmöinen kukkamaljakko. Tästä mehumukista ehkä huomaan kaikista selkeiten, että kyseessä on kopio. Marimekon koko toiminnan ydin on luova suunnittelu, eli meidän koko organisaatio ja koko business perustuu tähän luovaan designiin. Ja siinä sitten, kun on näitä kopiotuotteita, niin me nähdään siinä, että tämä designin, alkuperäisen designin henki niin hämärtyy ja sillä tavalla sitä designin arvoa niin kuin halvennetaan. Ihan yleisesti sanoen me katsotaan niin, että nämä kopiot
niin siinä loukataan tavallaan kolmea eri tahoa. Eli tietysti suunnittelijaa, jolla on nämä tekijänoikeudet tähän designiin, marimekkoa, jolla on designin kaupalliset käyttöoikeudet, ja sekä sitten kuluttaja, joka hyvässä uskossa uskoo ostavansa aidon tuotteen. Marimekon tuotteet on kauniita, laadukkaita käyttötuotteita. Meidän missiona on luoda kaunista arkea. Eli tämä vahva suunnittelu näkyy kaikissa meidän tuotteissa. Jos kuluttajalle herää epäilys jonkin tuotteen kohdalta, onko kyseessä kopio vai ei, niin sen aika hyvin pystyy siitä tunnistamaan, että näkyykö siinä tuotteessa Marimekon logo. Eli sekä meidän omissa tuotteissa että lisenssituotteissa on aina Marimekon logo näkyvissä. Mutta kannattaa aina tietysti tarkistaa ja olla yhteydessä, jos herää jonkinlainen pienikin epäilys. Aito kopio. Aito kopio. Aito kopio. Aito kopio. Aito kopio. Aito väärennös. Aito väärennös. Mitä eroa on kopiolla ja väärennöksellä? Kopio on meidän näköinen tuote eri valmistajan paketissa. Entäs väärennös? Väärennös on meidän näköinen tuote meidän näköisessä paketissa. No mistä sitten aidon ja alkuperäisen kuusamo-uistimen tunnistaa? No kaikista varmin, varsinkin jos Suomesta puhutaan, niin tällä hetkellä on meidän logo ja meidän paketti. Täällä ei ole meidän markkinoilla onneksi ainakaan vielä niin väärennyksiä. Mutta kopioita on riittämiin ollut, mutta todellakin kenttä on sieltäkin putsattu. Tässä on kopiotuote ja kun pikkusen rapsuttaa tätä näin, niin sieltä hilseilee. Sitten materiaalit on ja maalit yleensä aika heikkoja. Ja sitten esimerkkinä tässä, niin tähän nyt on unohtunut lyödä muoto kokonaan, vaikkakin layoutti on meidän professori layoutti. Pointtihan on nytten kopiohommassa on se, että se voidaan tietoisesti ostaa, että vaikka ne arvellaan, että tämä ei ole meidän paketti, mutta uisti on erehdyttävästi tämä. Paketti heitetään roskiin, pannaan pakkiin pariksi kuukautta ja siellä kun rupeaa ruostumaan ja maali lähtee, niin ei enää muisteta, kenen tuote se oli. Ja tällöin tämä menee meidän piikkiin. Ja tuotekehitys sen tulee loppumaan. Jos tämmöistä lähdetään niin kuin jatkamaan ja tämä hyväksytään, koska kopioitteen ja väärinnöstä tuotekehityskulut on postimaksut käytännössä. Laiteasetukset minun mielestä on aika kohdallaan, mutta ihmiset eivät vaan miellä. Silloin kun mennään ostamaan ja rikkomaan jonkun teollisuusoikeuksia, niin se on luvatonta. No kenellä tässä ketjussa on vastuu? Ostajalla. Sekä maahantuojilla tai tilaajalla Kiinasta. Ei kiinalainen varmasti kuusamo-uistinta tunne siellä, mutta jokuhan on tilannut niitä. Ja se on länsimainen. Ja loppukädessähän vastuu on kuluttajalla. Jos ei ole kysyntää, niin ei ole myöskään tarjontaa. Laittomasti musiikkiin lataava ajattelee, että rockistaroilla rahaa riittää, eikä ne sitä lisää tarvitse. No kyllä varsinkin Suomen maassa niin se on ihan täys vitsi. Että kyllä täällä niin kuin, sanotaanko, että rockiporukka varsinkin ja yleensä musiikkiväki elää ihan kädestä suuhun. Esimerkiksi sen takia, että täällä on ostajakunta niin pieni ja täällä on pieni maa ja täällä on vähän keikkapaikkoja jne. Että ei kyllä tässä niin kuin, sanotaanko näin, että 99,9% suomalaisista rockkareista ja muusikosta ei kyllä rahoissa kieri päinvastoin. Kuinka iso viipale kakusta lähtee pirattisiin suihin? No se voi sanoa niin kuin tämmöinen karkea laskelma, niin omakohtaisten kokemusta ja muiden kanssa jutelleena, niin kyllä se on nykypäivänä 50%. Tämä ihminen, joka laittaa meidän levy esimerkiksi ilmaiseksi jakeluun nettiin, ei hyödy sitä yhtään mitään ja syö jumalattoman palan meidän leipää. Ja samalla myöskin edistää sitä, että piratismi jatkuu ja tämmöinen järjetön varastelu jatkuu. Mitähän tällainen tyyppi, niin kun se on kuitenkin itse jossakin duunissa todennäköisesti tai saa työkkäriä tuommoista, niin mitähän se tyyppi ajattelisi, jos yhtäkkiä joku nappasi sen työkkäristä kautta liksasta 50% menemään. Kyllä sanot, siltä pääsisi varmaan pitkä itku ja sinivalkoiset kyyneleet. Esimerkiksi meidän edellinen levy, tämä Tyhmyyden ylistys, se meni 2 viikkoa ennen julkaisua nettiin. Se jaettiin tiettyinä promokappaleina tiettyihin tahoihin ja sieltä jostain se levisi. Ja siinä kyllä täytyy sanoa, että puri hammasta monta kertaa, kävi mielessä aika isokin väkivaltaiset ajatukset. Ryssä mulle ei vääni syö,
ja muusta märkintä kertaa. Mistä teoksenne Ryssä mun leipääni syö kertoo? No sehän kertoo tuosta Mustamäen torista ja näistä justi toi Ryssät silloin aikoinaan, niin siellähän ne meidän levyjä myi niin jumalattomat määrät justi suomalaisille turisteille ja tommosille, että siitähän on, siitä nyt on jo aika, että nykyään se pitäisi oikeastaan vaihtaa nimikkeeseen Nörtti mun leipääni syö. Että nämä Ryssät on vähän niin kuin menneen talven lumia, että ihmiset ei kuulemma enää niitä huonosti tehtyjä piraatteja sieltä kauheasti haa, että nykyään ne pistää joko itse tai pistää kakaransa koneen ääreen ja imppaa biisit sieltä. Ja pennut päivä töikseen, toisillensa seiden polttaa. Kun paras oli, minkä mä näin, niin, tai mikä mulle on lähetetty, oli semmonen, että Irvinin renturuusukokoelma, niin mä avasin sen kannen, niin siinä luki ihan isolla tekstillä, että Irvin klamydia. Siis sitä sukunimen, Goodmanin tilalla luki klamydia. Se oli Irvinin normaali kokoelma, mutta se oli niinku kaiken parasta. Että näin hyvin ne vielä uppoutuu siihen, mitä ne myy siellä. Irvin klamydian levy tuli sitten kuunneltua siinä. No totta kai se levymyynnissä tuntuu, koska niin kuin sille ajattelee, että ihan niin kuin näistä isoista levyyhtiöistä lähtien, kaikista levyyhtiöistä lähtien, niin jos niiden kovimmat artistit ei myy läheskään niin hyvin kuin ennen, niin ne ei uskalla satsata näihin tuntemattomuuksiin. Eli moni semmoinen hyvä bändi jää tulematta ulos ihan vaan sen takia, koska niin kuin levyyhtiöt satsaa vaan näihin varmoihin tapauksiin, koska niillä ei ole enää rahaa tehdä tällaisia kokeiluita. Kaikki tehdään varman päälle ja ala kärsii ihan jumalattomasti. Tuo on semmoinen fakta, että sille internetille ei voi mitään. Ainakaan tällä hetkellä vielä. Että tuntuu siltä vähän, että tota, niin poliisikin on pikkusen jäljessä. Älä perkele laita tuota. Nykyään osa kakarasta on semmoisia sukupolvia, että ne ei edes tiedä mikä on levykauppa. Eikä se kyllä pahitteeksi olisi mennä noihin kouluihinkaan puhumaan ihan oikeasti, että ne niin oikeasti tietäisi sen, että ei se musiikki ole ilmaista, ei sitä tehdä ilmaiseksi, ei se pamahda jostakin tuolta pilvenreunalta. Se on ihan oikeasti, niin jengi tekee helvetinmoista duunia, joku bändit tekee vuositolkullakin jotain levyä. Sitten ne lyö sen myyntiin, niin se on saman tien netissä ja jengi imee sen ilmaiseksi. Monen ihmisen niin kuin vuosien työn semmoinen hengentuote. Oletko koskaan itse ostanut mitään väärennettyä tuotetta? En oo. Et ole koskaan imuroinut mitään netistä tai ostanut teepaita? En oo. Sähän valehtelet. En valehtele. Ehkä jostain lomamatkalta on ostanut jonkun teepaidan, jossa lukee kaikki maailman logot. Levyjä. Jos on Virossa matkalla, niin sieltä nyt varmasti tulee jotain muuta kuin ihan aitoa tuotetta ostettua. Kirpparilta tuolta, missä on vöitä. CD-tä, jotain leffoja tällaisia, niin joo, kyllä luultavimminkin olen ostanut. Valitettavasti olen. Minkälaisia? CD-levyjä. Joskus aikoinaan CD-levyjä. Kiistän kaiken. Mitä tuotteita te tiedätte, että on väärennetty? No jotain tuommoisia CD-levyjä ainakin ja farkkuja, vaatteita, tämän tyyppisiä. Kysymys pitäisi asettaa niin, että mitä ei väärennetä. Itse asiassa kaikkia mahdollista tavaraa elintarvikkeista korkeimpaan teknologiaan, kulutustarvikkeista pesuaineisiin, lääkkeisiin. Perinteiset luksustuotteet toki mukana ovat siellä omilla osuuksillaan, plus sitten tekstiilit edelleen isona ryhmänä. Tämä on valtavan suuri laiton teollisuuden ala, joka sitten käsittää itse asiassa, se voi määritellä ihan järjestäytyneeksi rikollisuudeksi. Ja se juuri, että se on päässyt niin suureksi, erityisesti tuolla Kaakkois-Aasiassa, niin se on myös se puoli pakettia, että sitä on erittäin vaikea kitkeä pois. Mikä on ensi vuoden kuuma hitti tuolta piraattimarkkinoilla? Kyllä ne on ne lääkkeet. Lääkkeet tulee nouseen rajusti, ellei sitten pystytä vaikuttamaan asenteisiin. Toinen asia on se sitten, että on nämä isot salakuljetusserät, jotka on sitten menee ammattimaisille markkinoille, mutta nämä molemmat segmentit kasvaa. Sekä ihmiset tietämättömyyttään, piittaamattomuuttaan tilavat lääkkeitä netin kautta maksutapojen tultua helpoksi ja sinällään turvalliseksi, niin se houkuttaa tekemään näitä ostoksia. Plus se, että markkinat avautuu lääkkeelle enemmän ja enemmän. Siinä tyypillisimmillä nämä elämäntapalääkkeet, eli on
diettilääkkeitä, laihdutuslääkkeitä, erityisesti näitä potenssilääkkeitä, mutta kyllä siellä on kolesterolilääkkeitä, psyykelääkkeitäkin mukana. Tähän kategoriaan ei lasketa sitten niitä lääkkeitä, jotka ovat sinällään huumausaineita, eli sisältävät huumaavia aineita. Käytännössä sitten, kun niitä pääsee markkinoille, niitä tilataan, niin niitä on vaan havaittu toissa muiden rikosten yhteyksissä tutkinnassa, että missä haetaan huumeita, sieltä löytyy myös lääkkeitä tänä päivänä. Tiedättekö te, mitä on piraattibisnes? En tiedä. Mikä se oli? Piraattibisnes. Piraattipihvi. Tämä on vähän sellainen asia, että tämä on uusi. Eli jotain 4 vuotta sitten, niin verrattuna tämänpäiväisiin määriin, niin nyt Tullin pysäyttämät määrät lukumääräisesti ovat yli 10-kertaisia, plus sitten, että niin määriltäänkin aletaan lähestyä melkein 10-kertaisia määriä. Kärsijöitä ja rikoksen uhreja on itse asiassa monia. Siinä totta kai sitten kärsii teollisuus, heidän brändinsä, mutta siitä kärsii myös kuluttajat. Jos lääkkeistä puhutaan ja monista muista tuotteista, he pelaavat siinä terveydellään. Mutta pitää muistaa lisäksi se, että tämä on järjestäytynyttä rikollisuutta, rikollistoimintaa. Tässä jää yhteiskunnalliset vastuut, veromarkat mukaan lukien, niin kuin valtiolle tilittämättä. Haitat ovat mitä ilmeisimpiä. Ei tarvitse mennä, kun kulttuuri menee siihen, että joku kaupan ala on rikollisten käsissä, taikka tulee sitten vakavia sairaus- tai kuolemantapauksia. Riskit ovat huikeat ja se on ällistyttävää sitten, miten niin asiaan kuitenkin edelleen suhtaudutaan sitten piittaamattomasti. No, vanha sanalaskuhan sanoo, että köyhällä ei ole varaa ostaa halpaa. Ja tämä tarkoittaa sitä, ja varsinkin nuorten ja lasten kohdille, jos niitä tuodaan niille ja ostetaan kaikista halvin ja huonoin, niin silloin kun ne vehkeet ei toimi, oli se sitten kyseessä virveli tai siima tai peruke tai viehe tai mikä hyvänsä, ja kun tiedetään, että pikkulasten kärsivällisyys on 3 minuuttia, ja kun ne ei toimi, niin me ollaan menetetty yksi kalastava sielu pitkälle tulevaisuuteen. Mutta ymmärrettävää on, että kun jonkun saa vaikka porakoneen 20 €, joka pyörii, niin on se houkutteleva. Mutta todennäköisyys, että se on aika huono, on suuri.